perään polkee Saasteet, sinne ehtii ensin kuitenkin Mäkelä yrittää purkua, Bross ottaa kiekon, häntä koukkii Hagelberg, Kärpät lähtee myllyttämään, nyt on vähän ylivoimassa meininkiä. Bross kiertää hyökkäyspäätyä, menee pitkin ja pistää poikittaa ja maaliin menee, luistimesta menee onnekkaasti, en tiedä meneekö Mäkelän vai Saastetin luistimesta, mutta jos menee Mäkelän luistimesta, se on Brossin maali ajassa 44-40, Kärpät 3-2 johtoon, ylivoimaosuma. Kurri, Selänne, Helminen, Jutila, Koivu, Peltonen. Vakuuttava suomalainen. Fennia. 3-2 Kärpille. Saa nähdä, kenestä tuo kiekko nyt sitten meni. Bross tai Saastet on maalin tekijä. Ylivoimaosuma joka tapauksessa. Ja näin 44-40 Kärpät 3-2 johtoon. Maalin tekijänä pelaaja numero